Moikka sulle ja tervetuloa katsoa uutta videoa. Mä ajattelin, että olisi ihan ehkä hyvä idea pitkästä aikaa näyttää naamaa täällä meikäläisen kanavalla, kun ei ole tullut noita videoita niin hirveästi viime aikoina. Niin ajattelinpa tämmöisen lyhkäisen videon tähän väliin täräyttää. Ja ollaan nyt täällä meikäläisen kotitoimistolla työhuoneella, missä mä teen sekä töitä että sitten näitä niinku videoita tonne YouTube-kanavalle. Tässä minä istun niitä editoimassa pitkiä päiviä niiden kanssa teen. Ja tällä hetkellä itse asiassa työn alla se pitkä video, kun oltiin ton Martti Trahanin kanssa, ja kanadalainen vieras tuli meikäläisen kanssa melomaan tänne Suomeen. Käytiin Koloveden kansallispuistossa ja Joutenvedellä ja Linnansaaren kansallispuistossa kiertelemässä 8 päivää, olisiko ollut 150 kilometriä. Se reissu oli tosi hieno. Oli semmoinen yksi päivä, kun ei päästy melomaan ollenkaan ja oltiin saaressa. Jouduttiin siellä olemaan 2 yötä pitelemässä tuulta. Se oli semmoinen myrskypäivä, kaikki varmaan muistaa tuossa reilu kuukausi sitten, niin siellä oltiin. Ja oli hauskaa. Nähtiin Saimaan norppa ja oli silleen tosi kiva näyttää kaverille Suomeen ja innostui itse asiassa aika paljon Suomesta. Ja sain siitä pitkäikäisen kaverin tai ystävän ja kautta kontaktin, eli tosi kiva puhuttiin jo vähän tulevastakin, että minä olen lähdössä mahdollisesti Kanadaan ja sitten Martin on mahdollisesti tulossa vielä Suomeen ja tälleen. Ollaan suunniteltu itse asiassa ensi vuotta jo ja siihen liittyen niin mä oon ottamassa ensi vuonna vähän enemmän lomaakin ihan näitä melontaseikkailuja varten, niin mä pidän 4 viikkoa tämmöistä palkatonta lomaa, niin kerkee sitten säheltää vähän enemmän ja tälleen. Niin kun ei aina kerkee tekee sellaisia reissuja, mitä haluaisi, kun kuitenkin joutuu töissä käymään ja perhettä elättämään, niin siihen se aika tietenkin menee enimmäkseen, mutta en valita. Olen saanut kyllä tehdä ihan siihen näiden tosi kivoja reissuja. Mutta mennään tähän päivän aiheeseen. Mä lupasin esitellä 5 tuommoista lainausmerkeissä, laitetaan lainausmerkit, tärkeää retkeilytavaraa tai vaellusvarustetta. Nämä on silleen lainausmerkeissä sen takia, että mä en tietenkään väitä, että nämä on ne 5 ensimmäistä, jotka pitää ottaa mukaan. Että sitten tietenkin pitää olla niin majote ja makuupussia ja puukkoa ja tämmöistä elintärkeää. Mutta sitten nämä on sellaisia, jotka on pikkasen helpottanut meikäläisen niin silleen retkeilyä. Niin kyse on aina semmoisista pienistä jutuista aina, mitä sitten oppii matkan varrella ja tolleen. Mutta lähdetään näitä yksi kerrallaan purkamaan tästä. Ja tosiaan, tää on vähän silleen pilke silmäkulmassa, ei tarvitse ottaa jokaista asiaa ihan niin tosissaan, mutta yksi mitä aika usein tulee kannettua mukana on tämmönen USB-pumppu, ja tää on käytännössä Backraftin, tää on Flex Style Gearin Backraft-pumppu, mutta näitä on muitakin, ja käytännössä tällä pystyy täyttämään ja sitten myöskin tyhjentämään makuualusta, ja kun meikäläinen käyttää, tai meikäläiset Veetin kanssa, niin käytetään noita Expedin vähän vanhempia makuualustoja, missä on se integroitu pumppu. Niin mä oon huomannut, että se integroitu pumppu, ensinnäkin silloin kun se on laitettu se makuualusta tiukkaa pakettiin, niin sitä ei pysty käyttämään heti, koska siellä on sellainen vaahtomuovin rakenne, minkä pitää antaa niin ajan kanssa olla ennen kuin se toimii. Et käytännössä se on niin litistynyt siellä, että sitä ei pysty käyttämään heti. Ja sitten se saattaa olla kovassa pakkasessa vähän huono. Se ei välttämättä toimi juuri ollenkaan kovassa pakkasessa. Ja näissä nykyisissä makuualustoissa taitaa olla Expedillä se semmoinen täyttöpussi, mikä laitetaan kainaloon. Mutta se on ihan jees, mutta tällä ei mene kyllä montaa 10 sekuntia, kun on makuualusta, kun vedetään sieltä säilytyspussista ja sitten vaan tää siihen kiinni ja painetaan nappiin, niin se on alta minuutin, kun se on täynnä. Niin mä oon kokenut tän silleen aika hyödylliseksi itse asiassa, että nimenomaan talviolosuhteissa, että se ei tarvi tosiaan odottaa hetkeäkään, että se pumppu siitä turboa, että sitä pääsee käyttämään ja tolleen. Niin mutta tietenkin tossa on sit riski, että akku saattaa loppua varsinkin kylmällä kelillä, mutta tässä on, kun mulla on kaikkien näiden mun kameravehkeiden takia joka tapauksessa aika järeät noin varavirtahommelit. Mä voin sen näyttää itse asiassa, kun se on tossa kameran takana. Niin useimmilla reissuilla on mukana tää Polaroid, tämmönen aika järeä. Taitaa painaakin 2,5 kiloa. Niin täällä riittää kyllä poweria sitten tuohon USB-pumppuunkin.
tarvittaessa. Se ei siis silleen, se virransaanti ei ole meikäläiselle ongelma, vaikka se jollekin toiselle saattaisi ollakin. Sitten mun toinen valinta on tää on näkynyt videoilla aina, tällainen Stanleyn termosmuki. Ja tällä niinku idea on tavallaan se, että kun mä tykkään juoda aina aamuisin 2 kuppia kahvia, olimme sitten kotona tai retkellä. Ja sitten mä oon huomannut, että jos se kuppi on jos se on niin pieni, että siihen joutuu keittämään sitten 2 otteeseen sen kahvin, tai sitten B on kylmä keli, niin se sitten jäähtyykin siinä aika nopeasti. Niin ensimmäinen, mitä mä aina aamulla teen, on mä keitän itselleni tän 4 desin mukin täyteen kahvia. Sitten mä teen se aamupala ja sitten heti saan siitä retkikeittimen purettua ja tehtyä kaikki aamutoimii, niin kuin purettua esimerkiksi telttaa ja kaikkia kamoja, ja mulla on koko ajan sitä kahvia täällä. Silleen, että jos mulla olisi semmoinen normaali pikkuinen muki, niin sitten ihan varmasti jossain vaiheessa mä haluan sen toisen kupin kahvia, niin sitten mulla pitää olla se keitin siinä ja kaikki, ja sitten se elämä on paljon monimutkaisempaa silloin. Seuraava, tiskirätti. Tää on semmoinen, mitä mä opetin Martinillekin tuo meidän reissulla, ja se sanoi, että se aikoo ottaa tätä käyttöön. Eli ihan yksinkertaisesti teltta, kun se kastuu vesisateessa, puhumattakaan siitä, että toi teltan toi sisäteltta ja kondensiovedestä siinä kastuisi, niin erityisesti siihen hyvä, niin kuin esimerkiksi talvella, että saa sen kondenssiveden. Mutta sitten ihan niin kuin kesäkelilläkin, että jos on vesisade ollut ja haluaa pakata teltan mahdollisimman kuivana jatkaa matkaa, niin tällaisen saa melkein kuivaksi, ihan täysin niin kuin 100% kuivaksi. Mä oon huomannut, että vaikka sitä saa itsestään seisovaa telttaa ravistelisi tolleen, niin se ei tule niin kuivaksi, mitä se tulee tiskirätillä. Tämmönen niin hyvän kokoinen tiskirätti, niin sen kyllä huomaa ekaa kertaa, kun käyttää, että kuinka monta kertaa tää pitää puristaa tyhjäksi, ja sieltä tulee ihan niin kuin litratolkulla sitä vettä. Sitten, onko mä nyt kertonut 2 vai 3? 3. Sitten tulee 4. Tulee tämmönen kangaskassi. Mielellään saa olla vähän tämmönen vanha ja kulahtanut, tää aika pehmeä. Niin mä käytän tätä. Mä oon kokeillut kaikkia mahdollisia retkityynyjä. Ilmatäytteisiä, ja sit mulla on ollut semmonen untuva Warmpeace-merkkinen muistaakseni, mikä on niinku untuvaa, ja sitten sinne sisälle laitetaan vähän tavaraa ja tälleen. Niin mä aina palaan joka tapauksessa tähän kangaskassiin. Eli käytännössä kun mä lähden sinne retkelle, mulla on tietenkin kamat kuivasäkissä, että ne on niinku silleen varjeltuja kastumiselta niinku sen kassin osalta, niin mä laitan tänne mun vaihtovaatteet tänne kangaskassiin, ja sitten kun mä menen nukkumaan, niin mä teen tästä tyynyn. Kaikista paras on tommonen kevyt untuva takki, jos on semmonen vuoden aika, että se kevyt utsikka on messissä, niin laittaa tän sinne ja sitten tohon semmonen löyhä solmu vaan, niin tää on ihan paras tyyny. Mä aina palaan tähän näin, kun mä hairahdun vähäksi aikaa johonkin muuhun. Mutta eikä paljon maksa, että ei tarvi maksaa jokaisesta tällaisesta retki- tai vaellusvarusteesta niin omaisuutta, vaan voi käyttää tällaisia niinku voi käyttää luovuutta ja käyttää tämmöisiä normaali kotitalouden kamppeita tietyissä asioissa. Viimeinen, mikä on asia, mikä on ehkä näkynyt videoilla, on tää kello. Tää on suunta vertical. Ja tätä mä käytän monessakin asiassa, ihan niinku arkenakin, esimerkiksi pyöräilyssä ja tolleen, mutta miten mä käytän tätä retkellä, niin tässä mallissa on tämmöiset ensinnäkin ilmanpainemittari, että sä pystyt seuraamaan ilmanpainetta, joka sitten sä pystyt siitä itsekin vähän ennakoimaan, että onko sää muuttumassa huonompaan suuntaan, eli jos ilmanpaine laskee radikaalisti, niin silloinhan sinne paikkaan, missä on matala ilmanpaine, niin tuuli sitten pyrkii, eli silloin alkaa tuulemaan. Ja tässä on tällainen myrskyvaroituskin, mikä on useamman kerran meikäläistä varoittanut tuolla, kun ollaan vesillä oltu. Ja se on ollut tosi hyvä. Plus tässä on sääennusteet, oliko se 12 tuntia muistaakseni eteenpäin. Ja sitten näkyy tuuliennusteetkin ja tällaiset. Ja myöskin offline-kartta. Eli käytännössä tämä on niin kuin mulla, tämä ei ole välttämättä aina joka retkellä sellainen niin kuin mun ensisijainen niin kuin navigointitapa, mutta tämä on niin kuin sellainen backup. Eli käytännössä vähintään sitten, jos mä lähden silleen päiväretkelle jonnekin mettään, esimerkiksi sienestämään, niin tähän pystyy merkkaamaan, missä on auto ja
tälleen löytäisit sinne lähtöpisteelle takaisin, mutta aika usein käytän myös ihan navigointia, eli teen reitin ensin yleensä karttaselain appissa tai sitten sun omassa appissa ja sitten siirryn kelloon ja sitten kello näyttää mihin mennään, jos on tämmöinen tosi sokkeloinen. Esimerkiksi Joutenvesi on vähän semmoinen paikka, missä helposti eksyy sitten pelkän paperikartan kanssa, mutta tämä on hyvä backup ja myöskin sellainen niin kuin, tavallaan turvallisuutta lisäävä niin kuin väline. Jatketaan keskustelua näistä pikkutavaroista, jos sulla on jotain tällaisia, niin kuin, ei nyt ehkä tämä kello ollut hyvä esimerkki sellaisesta, niin kuin, mutta kuitenkin kotitalouden tällaisia jotain juttuja, mitä sä oot käyttänyt retkellä hyödyksi, niin laittakaa omia vinkkejä tonne videon kuvauskenttään. Ja tämmönen video tällä kertaa. Kiitos sulle, kun katsoit videon tänne loppuun asti ja me nähdään seuraavalla videolla. Ja seuraavat varmaan tulee ehkä olemaan se melontavideo Martinin kanssa, mutta katsotaan miten tässä hommat etenee. Mutta nähdään silloin. Moikka!